Kiitos. Ja hyvät kuulijat, mä yritän sanoa pari sanaa tukikohdista, tukikohtien imperiumin synnystä ja DCA:sta ja siten kiteyttää näkökulmaa, että Suomen ja Yhdysvaltain allekirjoittamassa kahdenvälisessä puolustusyhteistyösopimuksessa DCA:ssa ei ehkä ole kysymys Suomen puolustuksen turvaamisesta, vaan Yhdysvaltain intressistä liittää Suomi ja muut Pohjoismaat, Itämeri ja läntinen arktinen alue omaan sotilaalliseen toimintakenttäänsä maailmanlaajuiseen tukikohtien imperiumiin. Samalla Yhdysvallat jatkaa pyrkimystään ympäröidä vastustajina pitämiään maita tukikohdillaan. Nämä seikat vaarantavat Pohjoismaiden turvallisuutta. Tukikohta, jossa on erittäin monta amerikankielistä nimeä, Base, Post, Station, Site, Camp, Fort, voi olla hyvin erilainen. Se voi olla maa-alue tai laitteita, jotka on varattu sotilaallisiin ja tiedustelutarkoituksiin. Sitä se on aina. Se voi olla, kuten Japanissa ja Saksassa, tuhansien sotilaiden ja perheiden aidattu kaupunkimainen Little America asuntoineen, kouluineen, kauppoineen ja huvituksineen. Toisaalta tukikohtaan voi kuulua tai se voi koostua pelkästä tutka-asemasta, lentokentästä, satamasta, sairaalasta, rakettien koeasemasta, ydinkoeasemasta, laboratoriosta, drone-asemasta, harjoittelukentästä, vakoilukeskuksesta, asevarastosta, varaosavarastosta, joihin isäntämaalla ei yleensä ole pääsyä. Tukikohta voi myös olla isäntämaan kanssa vain aika ajoin yhdessä käytettävä alue, lentokenttä, satama tai laitteisto. Jos katsotaan hitusen historiaa, minulla on siitä jossain vielä tässä toinen kuva. Yhdysvallat itsenäistyi vuonna 1776. Ensimmäinen sen oman alueen ulkopuolinen sotilastukikohta Fort Harmar rakennettiin jo vuonna 1785 ja sen jälkeen Pohjois-Amerikan mantereelle rakennettiin, niin kuin kuvassa näkyy, satakunta linnoitusta liittovaltion rajojen ulkopuolelle. Tähdennän, että nämä lännen elokuvista tutut linnakkeet ratsuväkineen eivät sijainneet Yhdysvaltain alueella, vaan ulkomailla, Pohjois-Amerikan alkuperäiskansojen mailla. Tukikohtien verkosto rakennettiin nimenomaan suojelemaan Euroopasta tulleita siirtolaisia näiden tunkeutuessa vieraiden kansojen maille. Tukikohdilta niillä oli ratkaiseva osa niin sanotuissa intiaanisodissa ja alkuperäisväestön karkotuksissa aina ensimmäisen maailmansodan jälkeiseen aikaan asti. Tämä ihmisten karkottaminen tukikohtien tieltä on jatkunut hyvin brutaalisti. Grönlannissa sitten Okinavasta vietiin ihmisiä Boliviaan asti, Diego Garcian saarelta Mauretaniaan, erittäin karmeita. Ihmiset ovat joutuneet väistymään tukikohtien tieltä. Vuonna 1940, vuotta ennen USA:n liittymistä toiseen maailmansotaan, se sai vaihtokaupassa brittien kanssa kymmenisen tukikohtaa 50 sotalaivaa vastaan. Ja siitä lähti sitten valtava kehitys. Toisen maailmansodan jälkeen USA piti suuria tukikohtia muun muassa hävinneessä Saksassa, Japanissa ja Italiassa. Korean sodan jälkeen tukikohtien verkosto laajeni edelleen. Oli ilmeisesti melkoinen konsensus, joka ei ole vieläkään Yhdysvalloissa rapissut, että maan turvallisuus vaatii joukkojen sijoittamista maailman joka kolkkaan. Nykyäänkin alati sotivalle Yhdysvalloilla on oman alueensa ulkopuolella ainakin 800 tukikohtaa yli 70 maassa. Niin se edistää myös aseteollisuutta ja sotilasteollista kompleksia. Sitten kaikista maailman niin kuin toisen maan alueella olevista tukikohdista yli 95 kuuluu Yhdysvalloille ja niihin on sijoitettu satoja tuhansia sotilaita. Että kyllä se siinä mielessä imperiumista käy ja vaikutukset on erilaisia ilmeisesti harvemmin kovasti vakauttavia, paitsi mahdollisesti autoritäärisiä hallintoja aika usein vakauttavia ovat nämä paikalliset tukikohdat. Sitten ne saattavat osallistua erilaisiin hallituksen vaihtoihinkin merimaissa.
Nyt Suomi on allekirjoittanut Yhdysvaltain kanssa kahdenvälisen puolustusyhteistyösopimuksen. Samaan aikaan Ruotsi ja Tanska ovat allekirjoittaneet oman DCA:nsa ja Norjan SDCA:han on lisätty 8 uutta tukikohtaa. Nämä sopimukset ovat kutakuinkin identtiset. Tässä alussa mainittiin tämä aika merkittävä ero atomiaseiden suhteen, mutta muuten ne on hyvin samanlaiset, mistä voinee päätellä, ettei niistä ole tosissaan neuvoteltu jokaisen maan kanssa, vaan kyseessä on Yhdysvaltain intressejä kuvastava sanelupäätös, eli että heillä lienee ollut se hyvin yksityiskohtainen sopimus jo valmiina, kun neuvottelut alkoivat. Ei muuten voi tulla näin samanlaisia ratkaisuja ja loppupäätelmiä. Sopimuksen johdanto-osassa todetaan sopimuspuolten olevan tietoisia siitä, että USA:n joukkojen läsnäolo vahvistaa Suomen turvallisuutta. Mutta sopimuksessa ei todeta, että USA:n joukoilla olisi minkäänlaista velvoitetta olla läsnä. Sen sijaan todetaan, että osapuolet jakavat vastuun niiden USA:n joukkojen tukemisesta, joita voi oleskella Suomen alueella. Kuutosartiklassa selvennetään, että Suomella on ensisijainen vastuu USA:n joukkojen ja niiden sotilaallisten operaatioiden turvallisuuden ja puolustuksen varmistamisesta. DSA olisi, jos se siis solmitaan, niin täysin tasapainoton sopimus, jossa isäntämaa luovuttaisi sisäistä ja ulkoista itsemääräämisoikeuttaan vieraalle vallalle saamatta mitään varsinaista vastineeksi. Sopimus koostuu luettelosta USA:n joukkojen oikeuksista tulla ja mennä omassa komennuksessaan ja harjoittaa omia sotilaallisia toimiaan isäntämaan voimatta niiden tekemisiin mitenkään puuttua, edes tietää niistä. Isäntämaalla on sen sijaan velvollisuuksia. Sen tulee vuokratta ja maksutta antaa tilaa ja lupia, avustaa ja turvata vieraan toiminta ilman veto-oikeutta missään asiassa. Vaikka sopimuksessa on sellaisiin varauduttu, Suomeen ja tuskin koko Pohjolaankaan tulee isoa, pysyvästi miehitettyä, hyvin suojattua, omalla lentokentällä varustettua Main Operating Basea tai Little America-tukikohtaa, jossa asuu tuhansia sotilaita perheineen. Enhän minä voi tietää, miten käy, mutta uskon, että tämä on aika epätodennäköisesti. Mahdollisesti Pohjolaan tulee suojattu lentotukikohta Forward Operation Base, mutta todennäköisesti Suomeen tulee. Se on se tärkein asia minusta siinä sopimuksessa, näitä tämmöisiä cooperative security location -tyypin yhteisasemia isäntämaan kanssa. Niitä sanotaan lilipädeiksi, eli lumpeenlehti tukikohdiksi. Ne on siis isäntämaan sotilasalueita, joissa on vähän tai ei ollenkaan pysyvää yhdysvaltalaisten henkilöstön läsnäoloa. Niihin voidaan varastoida aseita ja tarvikkeita ja polttoainetta. Lilipädejä perustamalla vierasvalta saa nopeasti uusia tukikohtia näyttämättä omaa lippua, olematta jatkuvasti läsnä, mutta olemalla läsnä, kun sen mielestä tarvis on. Lilipädejä on helppo vähentää ja lisätä, ja niistä on aika vaikea sitten pitää eräässä mielessä lukua, koska mehän tiedämme, että sopimuksessa mainitaan, että niitä voi olla myös muualla kuin niitä, mitä on liitteessä lueteltu paikkoja. Erityisjoukot voi harjoitella ja toimia näiltä asemilta käsin itsekseen tai yhteistyössä isäntämaan kanssa, hoitaa drone-iskuja tai kyberhyökkäyksiä tai kouluttaa isäntämaan tai kolmansien maiden sotilaita. Tämä on siis yleistä, mitä näillä maailmalla tehdään näillä pienillä. Voidaan olla de facto läsnä sopivin ajanjaksoin, mutta ei välttämättä koskaan näkyvästi oman lipun alla. Lilipädit sopivat pienimuotoisiin interventioihin, mutta niistä voidaan koota myös isoja joukkoja. Niiden iskut voidaan koordinoida isäntämaan joukkojen kanssa tai jättää taistelut isäntien käytäväksi. Lilipädit reagoivat nopeasti missä hyvänsä maapallolla ja mahdollistavat sotilaalliset alueiden kontrollin. Sitähän ei ole kirjoitettu siihen sopimukseen, että minkälaisia tulee, mutta nämä tämän tyyppiset yhteiset alueet on usein tällaisessa tarkoituksessa maailmalla, niin kuin äsken kuvasin. Suomalaiset poliitikot on esittäneet, että USA:n Suomeen ennakkovarastoidut aseet lisäisivät maan turvallisuutta. Tämä on usein nyt ollut toistettu. Aseiden ennakkovarastoinnista todetaan 4. artiklassa,
että USA voi sijoittaa aseita ja laitteita ennalta sovittuihin ja muihinkin paikkoihin, joihin vain sen sotilailla on pääsy. Sillä on myös rajoittamaton oikeus milloin tahansa siirtää tämä materiaali pois Suomen alueelta. Varastoilla ei liene paljonkaan tekemistä Suomen puolustamisen kanssa. Kun Yhdysvallat viime aikoina on lennättänyt aseita Israeliin, niin se on tapahtunut Alankomaissa, Espanjassa, Saksassa ja Turkissa sijaitsevista tukikohdista. Ja on selvää, että kyse on Yhdysvaltain eri maihin sijoitetuista varmuusvarastoista, jotka USA ottaa käyttöön konfliktien sattuessa. Suomen varastoidut aseet olisivat osa USA:n hallinnoimaa sotatarvikevarastojen globaalia verkostoa. Ja se pitää ottaa huomioon varsinkaan, kun Suomelle ei anneta siitä sillä lailla niin tarkkaa tietoa, mitä siellä on, ja kun ne voidaan poistaa milloin hyvänsä. Myös Pohjolan lentokenttiä liitetään jo tukikohtien verkostoon. USA:n intressi Pohjoismaiden suojelemiseksi lienee tässäkin asiassa maltillinen. Siis Pohjoismaiden suojelu. Kyse näyttäisi olevan varautumisesta tilanteeseen, jossa Saksan ja Puolan sotilaskenttiä tuhoutuisi suursodassa. Yhdysvallat voisi välittömästi alkaa käyttää pohjoismaisia kenttiä, jotka jo on integroitu sen tukikohtien verkostoon. Lentokoneet hajautettaisiin, jotta ne säästyisivät tuholta. Otetaan käyttöön pieniä kenttiä tai tienpätkiä kiitoradoiksi. Viime syyskuussa Suomessa jo harjoiteltiin ydinaseiden kuljetukseen sopivien F-35A-koneiden nousua, laskua ja tankkausta tienpätkiä käyttäen. Tässä kuussa US Bomber Task Force vastaavasti harjoitteli Ruotsissa. Nämä ovat vain välähdyksenomaisia asioita, koska me emme tiedä, miten tämä sopimus tullaan toteuttamaan, mikä se astuu voimaan. Mutta pitänee todeta, että jos DCA-sopimukset solmitaan Suomessa, muissa Pohjoismaissa, Pohjoismaista tulee sisäiseltä ja ulkoiselta suvereniteetiltaan rajoitettu, Venäjää mahdollisesti provosoiva, Yhdysvaltain sotavoimien suojaton toiminta-alue. Kiitos.